Nyt on kiire. Yllättävän harvassa yrityksessä tekoäly on vielä hallitushuoneessa tai omistajatahdossa. Toinen webinaari tällä viikolla paljasti tämän. Ollaan kyllä aika pihalla. Nyt tarvitaan tietoa ihmisille ja helppo tapa edetä. Ensin on herätettävä hallitus ja johto. Pitää kertoa tekoälystä ja mitä sillä voi tehdä. Sitä on vain kokeiltava itse omaan työhön ja opeteltava ohjeistamaan tekoälyä, eli prompt. Ohjeistuksen laatu ratkaisee hyödyn. Automaatioprojekteihin lisätään putki tekoälyyn. Valitaan, mikä on kiehtovin sovelluskohde, ei liian monimutkainen. Tekoäly pitää nostaa strategian ytimeen, muuten se ei saa resursseja ja sitten voi olla löysät pöksyissä jonkin ajan kuluttua. Tiedosta nyt, kuinka suuresta asiasta on kyse. Voin tulla kertomaan ilosanomaa.